Tää asiantuntija. Nimenomaan. Ja Nyt on keskellä mettää perkele täällä vittu. Nyt tässä ollaan niinku Niin, vittuussa. saatana se. Vittuussa. Kuunnelkaa. Me ollaan vittuussa. Se navigaattori heitti meidät tän. Vittuuseen. Keskelle mettä. Saatana. Arvaa. Polkupyöräilijä veti järveen on. Mitä me tehdään? Ei me pistä mihinkä. Pääsytettiin auton dynamiitin pala, ei kun tupak tai jotain. En minä muista. Hieno homma. Sinällä. Ja hei. Ei. Se on nimittäin muuten luokiteltu toi. Rekisteröity toi video. Rekisteröity tavaramerkki. Hieno homma ja hei. No niin, no niin, nyt alkaa. Nyt. Ei se pyöräilijä ajanutkaan järve. Sillä lailla. Mutta mikäs se on, kun joskus sanotaan, että sillä lailla ja tällä lailla? Mikä se on se tällä lailla? Kato, tossa on peili. Missä? No tossa. Kuulemma. Joo. No mitäs sillä tulee? En minä muista. Orjesta. Onko omia kauneuksia? Juu. Tai muuta. Tai jotain. En minä muista. Totakaan. Mutta huomenna katsotaan tää ja karistetaan tupakka tai heitetään tumppi vittuun. Heidät tumppi vittuuseen. Vittuuseen. Siitä lähtee sitten. Sillä lailla. Kolttisytkäkin palaa vielä. No niin. Homma hoituu. Homma hoituu niin kuin yleensä. Tai ei.